Me ollaan Aaveen tiloissa Jämsässä ja AV on urheiluammuntaa, metsästykseen, erilaiseen eräilyyn keskittyvä liike. Avehan tekee monenlaista, eli myydään urheiluammuntaa, metsästykseen aseita ja erätavaraa, kalastustarviketta, vähän vaatetta, kaikkea ulkoilma ei ihmisille sopivaa tavaraa. Avehan palvelee reserviläisiä ja kaikenlaisia toiminta-ampujia monellakin tapaa. meillä on, täällä on hyvä osaaminen. Suurin osa myyjistä harrastaa lajeja ja ollaan keskitytty reserviläistoimintaan ja moneen urheiluammuntalajeihin. Ja osaamista löytyy hyvin alalta ja mielenkiintoa. Meidän Oma maan tuonne merkkejä on niin on niin kruununjalokivi, on niin Nordic Componentsin kiväärit, PCC, -t. pistoolipuolelta löytyy kanikki. Sitten meillä on Atlaksen Pipodia, Teslongin piippukameraa, Ebrilestoki Reboot ja Makloat, haulikon lataustelineet ja lisävarusteet. Joo, omia tuotemerkkejä. Meillä on Fintak, on meidän oma merkki. Siinä kasvava erilaisia ammuntavarusteita. Meillä on ar lisävarusteita, metallimaalilaitteita. Niin tällä hetkellä tuotannossa ja se valikoimaa kasvatetaan koko ajan. Fintakin suunnittelu on aika pitkälti niin minun käsissä. Koko oikeastaan Suurin osa tuotteista on alun perinkin lähtenyt omista tarpeista. Että on lähtenyt kehittämään jotain tuotteita, mitä ei ollut markkinoilla ja mitä on huomannut, että itse tarvisi. Ja siitä tuotteesta tulee hyvä, niin kiinnostusta on ollut muillakin siitä, että mä haluan kanssa tollaseen. Ja Sitten on niin tehty tuotteita myyntiin sitten sitä mukaan. Meillähän se tämä oma metallimaali tää ollut teline, niin nopeasti kasattava ja yksinkertainen valmistaa ja saa niin hinta kohtuu edulliseksi, mahtuu peräkonttiin, niin siitä itsellä meni pari vuotta erilaisten prototyyppien kanssa ennen kuin siitä saatiin valmiiksi ja se on kyllä ollut hyvä. Ja siihen sitten meillä on toinen, niin mistä on erityisen ylpeä, niin tämä meidän uusi FT20 niin pari vuotta erilaisia prototyyppejä kehittelin ja omien tarpeiden mukaan. Että metallimaali, mikä niin kuin on helppo kiinnittää erilaisiin telineisiin kiinni, antaa niin kuin selvän kilahtavan äänen, toimii monilla aseilla ja niin kuin ei ole kuluvia osia. Joo, yritysostohan tehtiin tässä vähän aikaa sitten ja tulevaisuuden suunnitelmia meillä on siinä, että saahan lainettua meidän myymälän toimintaa jämisestä niin Tampereelle ja Jyväskylään. Saadaan myöskin niin kuin, ostoja meille suuremmiksi. Ja tietysti Jyväskylässä nyt on tämä sisäampumarata tämä yritysoston kautta, niin tarkoitus on sen toimintaa kehittää. Ja tarkoitus on palvella niin kuin entistä paremmin koko Suomen urheiluampujia ja metsästäjiä. No niin, oma ampuma ura lähti 2002 paikkakunnan oma reserviläisyhdistyksen kautta. Vähän kalustoa aloin panostaa ja harjoittelua, niin kuin semmoista harjoittelua enemmän. Ja sieltä sitten mitalikaulassa kotia EM-kisoista ja siitä se oikeastaan arvokisa putki alkoi. itse ammuin niin SM-kisat stiilistä minirifle PCC, praktikaalista treikani, SRA, SM, kivääri, haulikko SM. Kaikista muista voitin yleiskilpailun sekä senioreiden SM-kultaa ja haulikosta tulin yleiskilpailussa toiseksi ja senioreiden SM-kultaa. Eli saldo oli lopulta 15 Suomen mestaruutta yksi sm ja Se oli ehkä vähän yläkanttiin, mutta tuon tasoon niin sen ei vuodessa eikä kahdessa kaikilla aseilla tule. Että kesäkaudella omaan treeniohjelmaan kuuluu arkipäivisin kaksi kertaa päivässä ja viikonloppusi niin kuin kerran päivässä treenit, sitten kylmät treenit päälle ja vielä jotain niin kuin kuntoliikuntaa. Talvella se enemmän punttisalli ja kesällä sitten vähän lenkkeilyä. siinä kyllä radalla saa viettää aikaa, että laukausmäärät on ollut ainakin viimeiset viisi vuotta, niin noin 90 000 vuodessa. No aloittelevaa harrastajaa kannattaa tietysti pyrkiä hankkiutumaan kokeilemaan seuraan. Itsellä ei semmoista ollut ja vähän kantapään kautta niin piti sitä hommaa aloittaa, mutta kannattaa hankkiutua mielellään seuroihin, jossa on aktiivista toimintaa ja sieltä sitten mielellään niiden vähän kärkipään ampujia koittaa sieltä etsiä. Ja tässä laissa kyllä niin kuin kaikki yleensä auttaa, kun vaan menee pyytää. ei kannata ojostella sitä avun pyytämistä ja neuvojen kyselemistä. Ja mielestäni kilpailuihin kannattaisi lähteä heti vaan, kun on vehkeet, vaikkei sitä tulosta tulisikaan. Sitä ei kannata Ujostella. Uskaltaisin väittää, että harva on kuitenkaan viimeinen, vaikka olisi kuinka huono. Että ei, ei täällä niin kuin kukaan ei nauraskele toiselle. Tai sille, että yleensä arvostetaan vain niitä, että on niin uskaltaa tulla sinne mukaan. Niin kaikki vaan kannustaa ja yrittää auttaa. Että reilusti vaan kysymään neuvoja ja vetämään hiasta, jos niin kuin näkee radalla. Että kyllä apua saa, kun sitä pyytää. Joo, SRA-varustus itsellä Nordic Components, kivääri, AR15, 223, 18-tuumainen piippu, kaikki fintak veriosat mitä listoilta löytyy, ei oikeastaan kevyttä luistia ja kevyttä bufferia ja kisasuojarua, ei, ei mitään oikeastaan ihmeellistä, kuka tahansa saa meiltä hakea samanlaisen aseen. Pistooli on CZ Tactical sportti. ja tälle vuodelle laitoin Leopoldin Delta Pointin punaapisteen päälle. Ehkä mennään sitten sillä jatkossakin. Olen ampunut rautatähtäimellä ja punapisteellä ja ehkä se punaapiste nyt pysyy siinä. Haulikko on 1301 Comp Pro. On itse asiassa Beretan niin tehasampuja siinä ja myöskin niin kuin siinä projektissa siellä mukana. Kevääri optikkaan on käytän kahlesin k 18 i On itse asiassa ollut niin kuin, mukana suunnittelemassa kahlesilla on tätä meidän uutta kiikaritähtäintä. Ja optikaa erottaa kilpailijoistaan tietysti niin se, että optiikan laatu on niin kuin, maailman parasta tasoa näkökenttä on laajin suurennusalueeseen. Luonnollisesti sitten sitä kaikissa kivääreissä. Niin käyn yhdestä kahdeksaan suurentava kahta erilaista retikkeliä. Siinä on ips retikkeli ja sitten on tämmöisen amerikkalaiselle ampujille suunniteltu retikkeli. Itse käytän molempia.